Raportti, niin kuin Esa mainitsi, niin tämä on vähän aiemmasta poikkeava. Se on poikkeava sillä tavalla, että me on koitettu tuoda sinne joitakin uusia aspekteja. Näitä tehdään, niin me tehdään näitä PK-yrittäjille. Tai kun minä kirjoitan toimialan raporttia, minä ajattelen, että josko tätä lukisi joku PK-yrittäjä. Se on mikä meillä on mielessä. On tietenkin tärkeää, että näillä raporteilla on muitakin käyttäjiä. Kollegat ELY-keskuksissa, kollegat Finveralla, kehittämisyhtiöissä, Tekesissä, kaikissa tässä julkisissa toimijoissa, niin toivo on tietenkin, että he käyttäisivät niitä. Ja toivo on myöskin, että tietenkin oppilaitoksessa käytettäisiin näitä raportteja, koska se tuottaa sellaista tietoa, joka kuvaa sitten kuitenkin sillä hetkellä sitä maailmaa sillä kullakin toimialalla. Meidän tavallaan se ajatus on siitä, että näkemyksestä menestystä. Eli tavallaan tarkoitus on tuottaa näkemystä siitä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja tarkoitus oli se, että pystyisimme tavalla tai toisella ennakoimaan sitä liiketoimintaympäristössä tapahtuvia muutoksia ja sen pohjalta sitten vetämään sellaisia johtopäätöksiä, joita yritykset voivat pohtia omassa toiminnassaan. Että onko tämä se strateginen valinta, jonka he tekevät. Meillä on tämä tilastomateriaali käytössä, meillä on tuo yritysbarometri, me käytetään tuo toimiala online, mutta sitten noin kohdat 4 ja 5 on sellaisia, jotka on niinku tosi tärkeitä. Eli tavallaan minäkin, kun omassa työssäni tuolla Varsinais-Suomessa ja välillä vähän laajemminkin saan olla yritysten kanssa päivittäin tekemisissä, niin on mahdollisuus käydä näitä keskusteluita. On mahdollisuus niinku pohtia sitä, että mitkä ne on niitä kasvun esteitä, mitkä ne on niitä kompastuskiviä just nyt, ja mitkä on niitä asioita, joita tavallaan julkinen sektori voisi tehdä ja tulisi tehdä. Ja sen lisäksi olen tässä vuosien saatossa kerännyt itselleni semmoisen, kutsun niitä työelämän asiantuntijoiksi, siinä on muutamia professoreita ja muita henkilöitä, jotka työkseen seuraavat sitä, mitä työelämässä tapahtuu. Niin heidän kanssa käydään semmoista koko ajan keskustelua siitä, että miten he näkevät. Kokeiltiin sitä, että koitetaan vähän panostaa siihen, että miten me hahmotamme näitä asioita, miten me esitämme nämä asiat. Ja tässä on nyt yksi esimerkki siitä, että miten tätä liike-elämän palveluiden kokonaisuutta sitten hahmotetaan. Ja ohjelmistoala ja tekninen suunnittelu, konsultointi, ne kuuluu tähän tavallaan tämmöisen ison sateenvarjon alle, mitä kutsutaan liike-elämän palveluiksi tai tietointensiivisiksi aloiksi, näistä KIPS-aloiksi. Ja itsessänsä sehän ei ole mikään niin kuin yksi yhtenäinen ala, vaan se on hyvinkin niin kuin hajanainen, mutta siellä on muutamia semmoisia tekijöitä, jotka niin kuin yhdistää niitä. Ja siellä on tavallaan se, että siellä on se tavallaan tieto ja osaaminen on hyvin pitkälti keskiössä. Ja sitten se, että hyvin paljon näillä toimialoilla työskentelevistä ihmisistä ovat hyvin korkeasti koulutettuja. Kokonaisuushan kasvaa koko ajan ja sen merkitys niin kuin kansantaloudelle on niin kuin erittäinkin huomattava, ja siellä on niitä monia seikkoja siellä takana, miksi se on näin. Tietenkin suurin kasvuala on toi ohjelmistoala, jossa prosentit on oikeasti aika huimia. Siellä on otettu todella isoja loikkia, mutta se mikä siinä on mielenkiintoista on se, että samaan aikaan kuitenkin, jos katsotte tuossa keskellä, kun on toi pyörä, se ei teille näytä ihan pyörältä, toi on vähän hassun mallinen, mutta mulla se näyttää pyöreälle täältä, niin siinä on näitä prosentteja, miten paljon kukin ala on kasvanut. Jos liikevaihto on kasvanut kolmanneksen, niin sitten henkilöstömäärä on kasvanut vain 4,5% ohjelmistoalalla noina 3 vuonna. Se tietenkin kertoo siitä, että, tai kertoo monestakin asiasta, mutta se kertoo esimerkiksi siitä, että siellä on pystytty tekemään sellaisia tuotteita ja ratkaisuja, jotka sitten skaalautuvat ylöspäin aika hyvin. Mielenkiintoista myöskin katsoa, jos katsoisi niin kuin ajassa, niin miten suhdanteet vaikuttaa liike-elämän palveluihin. Olen monta kertaa sanonut siitä, että tämä työnvälitystoiminta, siis käytännössä toi tarkoittaa niin kuin työvoimavuokrausta, niin mun mielestä se on tällä hetkellä lähes paras tuntosarvi siihen, mitä elinkeinoelämässä tulee tapahtumaan. Se on hyvin niin kuin suhdanneherkkä ja se hyvin nopeasti reagoi siihen, jos yrityksissä alkaa tilauskirjat kasvamaan, jos tarvitaan uusia tekijöitä.
niin siellä, se on tavallaan se, mikä on todella herkkä kaikkeen siihen, mitä tapahtuu elinkeinoelämässä. Kun sitten taas toisaalta joku laskentatoimi, siis taloushallintopalvelut, niin kaikki ne käyrät on niin kuin viivottimella piirretty sopivasti ylöspäin. Mutta sekin on mielenkiintoinen toimiala sen takia, että milloin lunastetaan tavallaan se palvelujen sähköistymisen lupaus ja milloin tavallaan siellä sitten esimerkiksi henkilöstömäärä kääntyykin laskuun. Se ehkä nähdään muutamien vuosien sisällä, koska sinne on tullut niin paljon uutta innovaatioita, uusia tuotteita. Yhtenä pienenä seikkana tuosta vielä voisi noin Roope-sedän rahasäkit, mitkä on laitettu jokaiseen tuonne kulmaan, niin ne kuvaa siis sitä osuutta, mikä on koko Suomen maksettavista palkoista. Niin jokainen ymmärtää sen, että esimerkiksi tuo ohjelmistoalan, niin se on melkein 5% kaikista palkoista, mitä Suomessa maksetaan, niin ne menee ohjelmistoalalla työskentelevälle ihmiselle, niin se on erittäin merkittävä summa. Ja siinä suhteessa se on erittäin tärkeä toimiala. PK-yritysbarometrissa kaksi ehkä pääkysymystä on siitä, että mitkä ne lähitulevaisuuden suhdanteet ja mitkä tavallaan on sitten myöskin niin kuin se näkymä seuraavan vuoden osalta siihen, että kuinka paljon tai tuletteko palkkaamaan niin kuin henkilökuntaa. Ja nämähän näyttää nämä luvut kauhean hyviltä. Itse asiassa vuosi sitten ne oli suunnilleen samanlaiset, mutta nyt ollaan niin kuin pitkässä juoksussa ollaan niin kuin todella hyvällä tasolla. Teollisuuden 30% ilmoittaa, että kaikista vastaajista, että varmasti palkkaavat lisää väkeä, eli tavallaan se suhdannenäkymä siinä suhteessa parantuu. Ymmärrän tietenkin sen, että suhdanneet voivat kehittyä, ja tietenkin se ei välittömästi näy yksi yhteen sillä, että palkataan uutta väkeä. Mutta olisiko, ja nyt tämä on vain minun arvaus, olisiko tämä myöskin joku sellainen asia, joka liittyy siihen, että me tiedetään, että Suomessa henkilöstön palkkaaminen on suhteellisen niin kuin iso päätös yritykselle. Eli tavallaan se, että vaikka nähdään se, että tulee hyviä asioita, edessä on, mutta silti pidättäydytään sitten siitä palkkaamisesta. Ja varsinkin, niin kuin tiedätte, niin PK-yritykset käyttää sitten sen mahdollisuuden sillä tavalla, että se ostetaan alihankintana, mitä voidaan ostaa. Mutta tämä on ehkä semmoinen asia, mitä pitäisi joskus selvittää, eikä vain arvella, mutta kaiken kaikkiaan liike-elämän palveluiden ne suhdanteet näyttää tällä hetkellä erittäin positiiviselta. Me puhutaan ohjelmistoalasta, kun me puhutaan siitä teknisestä konsultoinnista, niin me puhutaan noin 15 000 toimipaikasta, noin 83 000 henkilöstä ja noin 14 miljardista liikevaihdolla vuonna 2015 lopussa. Haluaisin nostaa tavallaan sen esille, että tavallaan tämä on tietenkin pääkaupunkiseutupainotteista, mutta sitten tavallaan tässä tämä tämmöisten startup-keskittymien merkitys on äärettömän suuri.